Juuri saamani tiedon mukaan, jonka serkkupoikani välitti tuossa, niin Pikitiellä on havaittu epäilyttävä liikettä, jonka uskotaan liittyvän karhuihin. Eli alue, jota olemme lähdössä liinaamaan, niin siitä on aivan tuoreet karhunjäljet. Karhunjäljet tien yli. Se on 14 senttiä suurin piirtein ja se on mennyt tästä 15 minuuttia sitten. Ja sitä auton kohdalta häviää sen jälkeen ihan loppuun. Meneekö se tonne metälle vai? Ei tiedä, se kuivuu. Täytyy koiralla koittaa. Kuivuu? Se kuivuu. Joo. Joo, kyllä tää haisee. Tässä näkyy hyvin, kun iso karhu mennyt, niin sillä etu- ja takatassujen väliin, niin kun sivuttaisväliin, niin melkein puoli metriä, kun se mennään lantusta. Se aika selvä näkyy täällä heinikossa, kun aina puhutaan, että karhusta ei jää jälkiä, mutta minun mielestä karhusta jääpi selvemmin jäljet kuin monesta muusta eläimestä. Jatketaan. Hirvet ja kaikki menee aina ojan yli pomppaamalla, mutta karhu menee aina sen pohjan kautta, niin kuin tuossakin näkyy jäljet, kun on laskeutunut ojaan ja sitten noussut tuohon ylös. Jos tostakin olisi vaan laittu jälki ylös ja odotettu, että valosta on laskettu koira, niin tässä olisi hyvin äkkiä voitu olla ongelmissa. Nyt jäljitetään nämä vaikka tieossuot poikki ja katsotaan tuo suunta, missä mennään, niin nyt tästä tieltä kun hyppää tuon metän puolelle, niin sitten on hyvä ruveta suunnittelemaan tulevaa jahtia. Etsi! Se näkyy karhun jälki. Tää ei lupaa. Mikä se? Perkele. Joo, tullukkapa vitulli vaikka tonne Korppikankkaan suuntaan, kun vei aika topolit tuossa hiinan päässä käestä, niin se painoi nyt hiinan kannattuu kohta. Ei sillä oo panta pihällä, kun se on hiinan kanssa vittu sen karhun perässä, mutta tässä on ne 2 koiraa tänne, että se on edes jotain, mistä nähdään suuntaan, miten se mennään. Hei, mä kääntyy tuonne eteen, mä otan pyssyn ja lähden tuonne perään. Se jehu haukkuu ihan selvästi tuossa. Ja tuosta on karhunjäljet mennyt, mikä ison karhunjäljet. Tämmönen iso karhu. Tuo jehu. Hyvä jehu. Jäitkö sinä kiinni? Oho. Jehu. Joo, se meni sinne, mutta se on jo mennyt monta kilometriä. No nyt on aika helpottunut, että aamulla karkastaan jehukoira niin tuolla ilman tutkaa, niin 10 metrin liinan perässä karhun perään. Ja sitten siinä oli perus sekoillu muilla koirilla, en heti saanut koiria sen perään, että näkisi, että mistä se on juossut. Ja parin tunnin päästä niin kuitenkin sain koirat menemään oikein päin jälkeen. Ja pari passimiestä on jo päässyt karhua näkemään, mutta ei ampumaan. Ja kaikista tärkeimpänä löydettiin jehu tältä
metästä poikke, että oli jäänyt tämmöisen ojanvarotteen niin puskaan kiinni. Kyllä sitä tekee kaikkensa, että se sopi. Terveenä kotiin on vietyä, niin oli jo pikkuisen tuossa huoli koirasta, mutta onneksi tämäkin päättyi hyvin. Ei nyt näkyy, niin kova veto edelleen karhun perään, mutta me vihelle tämän Papparaisen osalta nyt peli poikki ja lähdetään pallautumaan tielle. Ja niin kuin joskus jos on näyttänyt tää homma helppo, niin tänä päivänä kyllä kaikki on mennyt päin ihteensä. Mutta ei, se on tämä harrastuksen suola. No laske vitussa Sanni perässä ketään muuta koiria menossa. Tää karhu on meidän. Suoraan mennään Petri, mutta en tiedä tossa tuu mutkaa, että näkyykö vai mennäänkö tosta välistä. Ei vittu, just mennään välistä. Vielä muuten löytiin reijän, katsomaan sitä vielä. Joo. Siinä kyllä meni semmonen karhu nyt Venäjälle, mitä ei tarvii ennen ootella. Voi jumalauta, että oli iso jalakana. Karhu käynyt tommosen maanpiaspesän tönkäsemässä auki. Tämmöisiä merkkejä siis haetaan, että saisi totta kai olla vähän tuorempi. Tää on viikon sisään joka tapauksessa. Se on vettä satanut kyllä päälle. Karhun metsästys täällä meillä tapahtuu pelkästään koirametsästyksenä, mikä on minun mielestä ainut ja oikea tapa metsästää karhua. Ja siinä on kuitenkin se oma hohto, kun siihen metsästykseen liittyy paljon muutakin kuin itsessään se eläimen ampuminen, vaan sinänsä myös se koirien reenaaminen ja niiden saaminen hyviksi karhukoiriksi niin on osa sitä harrastusta. Ja sen lisäksi totta kai karhullakin on niin aina se oikea mahdollisuus päästä myös livahtamaan niin metsästintä karkuun. Se, minkä takia sitä karhukantaa on tärkeää verottaa, on se, että se säilyy elinvoimaisena. Ja toisena asiana se, että karhulla säilyy luontainen kunnioitus ihmistä kohtaan. Eikä se tälleen tiheenkään kannan alueella niin ajaudu sitten kovin herkkään ihmisten pihoihin hankkimaan ravintoa. Seppo. No. Oho. Kyllä se vaan on varmaan karhu. Niin. Tässä se on. Enkä. Tässähän näkyy vielä. Tää on pyörinyt, että kummalla puolella se sitten loppukässä on. Se on tässä syönyt nimittäin tätä mustikkaa. No niin, meillä saattaisi olla karhun jäljittässä ehkä. Näyttäisi, että se jollain tavalla koiralle haessa. Mä en niin koppaa sitä jaksa, kun se jäljitti sitä. Pitäisi saada passia tähän, kun tää kato kana sun piässä. Petsulanvaran risteyksen vastapäin. Kun se on selvä, että kummalla puolella se sitten vähän niin kuin eestakaisessa kulkana, kun penkalaikainen mustikan syödessä. Jos sitä lähtöjäljitys kääntyy, niin sitten ollaan toivekkaan mieli, että löytyisi vielä se karhukki sieltä. Kohta ollaan tässä paljon viisaampi, että miten tässä käy. No niin, Sepolan karhu jos. Öllöllä porukka, niin ottakee tästä hoilolla kyltti, eli Sonkajan suora. Niin tuosta tuohon pistää asti kiinni. Pikitie. Yksinäinen peräs luultavasti. Teidän pitää ottaa tämä Saarrosen tie kouluun asti. Teidän köydille selvät sävelet. Suurin piirtein tuttu alue pitää tulla. Tällaista radiosta.
Kuuli kun meni eestä saatan. Porkele. Nenä eestä meni vaan kuluvan putske. Onneksi olkoon. Terve. Hoilulassa olisi karhumurri. Se on niinku oikea ero tuolta. Epäonnistunut aamupäivän jälkeen, niin pienikin voitto tuntuu suurelta. Nuori naaraskarhu saatti saaliksi ja oikein sopiva kannanhoidollinen saalista. Ei aina voi kaikkia ampua isoja uroksia tai aikaisia. Tälleen pysyy kanta terve. Hyvä saalis. Seuraavaksi lähdetään tuohon metätysmajalle ja nyletään karhuja, laitetaan lihat kylmijöön ja otetaan siitä karhusta niin tarvittavat näytteet, mistä niin tulevaisuudessa sitten määritetään ikää ja sitten tehdään sellaiset trikiinitestit. Ja jos testi on negatiivinen, että elämässä ei ole trikiiniä, niin sitten luultavasti syyvä itse tämmönen pikkukarhu. Sitten mä tekin hirvi vielä vinkkeliä ja taittain pyörähtää takaisin alueelle. Seurattaa vielä vähän aikaa, mutta ehkä tämä tilanne kehkeytyy tästä. Nyt se näyttää, että se pyörähtää tänne minulle päin, niin taitaa ottaa pyssyn tuosta ja lähteä tuon kulkupaikalle passi.